Toivottavasti ne ei laita meille mitään polttariasuja. Ne on nykyään mun mielestä aivan out. Anteeksi! Mä just näin yhden kaveri, joka oli puet... Maarit Sali. Helvetti. Kas kun ne harmaa karous. Hei, Kari ja Sepon tunti. No eihän sitä voi tarkkaa tietää. Missä? Äites. Vielä mä osin komentaksi. Ai jossain kaupunasussa. Ei. Itse asiassa sä oot kyllä aika hupsu. No ei varmaan. Ja nyt turpo kiinni. Ja tänään meillä on ruokana juoppoja ja narkka. Kotona saat olla niin nakuna kuin haluat, mutta Mulle julkisesti. tyttö, mä olin kauppias jo silloin, kun sä olit vielä lämmittelyä. Avihevosten kanssa. Nolata sua. Me ei halua taas hakea sua jostain putkasta. Mutta siitähän tuli... Ja turpo! Mä taas haluaisin jotain hemmottelua. Hoitoja, kaunistautumista, hyvää ruokaa. Ehkä jotain erikoista, vaikka Islannin ponilla ratsastusta. Mitä helvettiä? Mä taas haluan... Kirsikka, peruna, muussi, tomaatti, rakki, mozzarella, kiisseliä. Kädet ylös. Aika nenäkästää uusi hippiäinen. Hei, kädet puutuu. Voisiko vähän huilata? Sanot vaan, niin mä nostan ne takas ylös. Onpa virkistävää, kun meillä on täällä tällaisia ryöväreitä. Mä ajattelin vähän herkkuja. Nää sipsit ja suikerit on mun lemppareita. Mitäs popcornia? Ja siideriä pitää olla myös. Kaikesta ne ihmiset jaksaakin valittaa ja vinkuu alemmas. Mites toi makea puoli? Mieluummin keksiä vai karkkia? Karkkia. Mä laitan teille mun lemppareita. Salainen. Isäs. Etkö sä kulta vieläkään tajua? Tää on polttarin pila koko juttu. Nyt vaan leikitään mukana ja otetaan ilo irti. Noniin, hei Harri. Nyt vaan menoa sanoo Ani Lennox. No, saattekohan te nyt varmasti menemään? Joo, eiköhän me nyt pärjätä. Kiitos ja tervetuloa uudelleen. No varmaan Miroja on. Keittiö, puutikku ja... Onne niin sulosia. Tuliko noin huppupaat täältä kaupalta? No ei tietenkään se käy. Häh? Että mitä seuraavaksi meidän polttariohjelmassa tapahtuu? Mitä sä nyt oikein horisit? Oot sä sokissa vai mitä? Hetkinen. Niin hyväkään, että mä ansaisin... Maarit, et rehdi. Mitä ihme? Ne oli oikein homoja. Mersin tossa Mennä homon kanssa naimisiin. helvetti.